Ja totta kai silloin, kun ajetaan tällaisilla kiihdytysautoilla, niin totta kai turvallisuus on ensisijainen asia siinä hommassa. Ja pyritään turvaamaan tietysti ennen kaikkea kuljettajat ja sitten tietysti tiimit ja kaikki sitten vapaaehtoishenkilökunta tuolla radalla. Ja totta kai pidetään huolta myöskin sitten katsojien turvallisuudesta. Eli monta turvattavaa on, mutta Mika on tässä nyt vierellä, joka hoitaa sitten lähinnä tätä palopuolen turvallisuutta. Ja täällä nyt sitten veikkaan, että on vähän erilaista paloturvallisuutta kuin esimerkiksi sitten jossain muussa tehtävässä, vai mitä Mika? On se aika paljon, että eihän tuolla saa kuin perusasiat tuolla VPK:ssa. 10 vuotta, yli 10 vuotta mukana ja vieläkin oppii uutta. Eli kaikki, ketkä on täällä nyt Alastaron radalla esimerkiksi, niin kaikki on VPK-laisia? VPK-laisia, ensihoitaja ambulanssissa tietenkin ja ensiapuhenkilöstöä. Ja nyt kun mietitään tällaista viikonloppua, missä 4 päivää ajetaan kisaa, niin millainen määrä täällä on sitten teitä VPK-laisia? Kuin paljon? Meitä on se 20 täällä tällä hetkellä. Ja kaikille on tärkeä paikka? Kyllä. Ja nyt jos mietitään, että te olette täällä radan varressa jatkuvasti seuraamassa, että miten tilanteet elää ja kehittyy ja mitä radalla tapahtuu, niin mitä on ne teidän ensisijaiset? Minkälaisiin hommiin te täällä joudutte? Siis kyllä me tehdään kaikki, mitä muutkin toimihenkilöt tuolla tekee, että tarkistetaan rataa ja tietysti jos käy ikävästi, niin sitten me ollaan siellä omissa hommissa. Niin, no toivotaan. Nyt tässä kisassa ei ole vielä tarvinnut oikein kunnolla lähteä toimimaan. Kyllä tarvittiin torstaina. Että ai nyt meni mukaan. Totta. Torstaina. Mitä silloin tapahtui? No, kaiteen sen tuolla auto, että jäi kyljelle radalle. Ja teidän tehtävä on silloin mikä? Pitää huolet kuljettaja saadaan sieltä ehjänä pois autoa, jos palaa on sammutettu ja näin päin pois. Ja nyt sitten esitellään vielä tiimiä. Tässä on porukkaa takana valmiudessa koko aika. Ketä kaikki täällä on mukana? Siellä on Matti. Sitten on Matti, käsi pystyy. Sitten on Joni. Joo. Joni, käsi pystyy. Ja Robi tuossa vielä. Sitten löytyy tuolla ylhäällä on vielä ensiapuhenkilökunta. Hanna on siellä. Ja missä on Hanna? Hanna, käsi pystyy. Hanna on siellä ja sieltä löytyy sitten lisää tiimiä. Kyllä, vielä kaiken kaikkiaan jo sisältä. Eli turvallisessa käsissä ollaan täällä. Toivottavasti. Ja just näin, kun tämä homma tässä etenee, että autot menee just niin kuin kuuluu, prätkät menee just niin kuin kuuluu, niin teillä on aika lepposa tämä homma. No, en mä tiedä, onko se lepposa. No just nyt on. Eikö me päätetä lähetystä tältä osin tähän ja otetaan vähän semmoinen rennompi asento ja aletaan ottaa aurinko. Kyllä.